Tervetuloa uuden videopariin ja kello tällä hetkellä aamulla about 5:30 ja me ollaan Joonan kanssa viemässä autoja tänne tuonne messuhalliin ja mä ajateltiin, että me vietäis aamulla heti kello 7, kun sinne pääsis viemään. Eli pestään autot siellä, viedään sisälle ja pienet puunaukset duunin jälkeen sitten mennään uudestaan sinne ja puunataan loppuun asti ja sitten huomenna ensimmäinen messupäivä. Ei siinä oikeastaan muuta. Mä kaivan Breviksen tuolta. Se on nyt pari päivää ollut tossa ja siirrän kamat kaikki kyytiin, mitä kaikkea tarvii sinne messuille, niin laita kyytiin ja oottelen Joonaa tossa ja lähdetään sitten tonne hallille päin. Kaikki autossa saavuttiin tänne messuhallin pihaan Joonasen BB kanssa. Joona ihan pari päivää sitten vasta ilmoittautui, kun mä käytännössä sanoin sille, että nyt vaan ihmeessä messi ja tuut mun seuraksi sinne, niin äijä laittoi hakemukseen pää sinne ja siinä se nyt on mun kanssa aamuvirkku tossa nyt. Siinä on nätti BB. Jos autot pesty ja viedään autot sisälle, laitetaan sitten sinne odottamaan ja illalla tullaan puunaamaan loppuun. Joo, jätettiin aamulla autot sinne messuhalliin ja työpäivät oli tässä välissä. Kello 4 suunnataan kaupan kautta tuonne messuhalliin ja katsotaan minkälaista menoa siellä on. Jos saa jonkun pieni klippi sieltä aikaiseksi ja lähdetään laittaa osastoa tai messupaikkaa kondikseen. No niin, nyt ollaan oltu puunaamassa täällä autoja. Täällä on aika paljon jengiäkin nyt ja talo täynnä autoja. Santtu oli jeesaamassa mun auton kanssa ja iso kiitokset siitä. Joona täällä parhaillaan vääntää BB:tä. Mitäs duunaat, Joona? Kokeilen tätä ERn lasipuhdista sainetta. Tähän mennessä todella jytyy kamaa. Saadaan ikkunat kiiltää ja saada paikalla. Ja siinä on Brevis nyt huputettuna alle. Siihen laitettiin ympärille legendi kolikkomattoon kanssa, niin kyllä se vähän erottuu tosta perusmatosta, mikä tossa nyt on valmiina. Ja siinä on sitten listattuna yritykset, jotka on mukana jeesaamassa tätä vuotta. Ensimmäinen messupäivä tosiaan alkanut ja nyt on tää yksityistilaisuus kello 9 alkanut ja 10:ltä pääsee yleisö sisälle ja siinä on nyt Brevis valmiina. Ensimmäiset näyttelyt tällä autolla vuoden 2019 jälkeen. Thank you.
tässä 3 päivää messui ohi ja Tunic Car Show top 10 sieltä tuli. Ensimmäinen palkinto meikäläiselle tässä autojen rakentamisen suhteen, mutta nyt kello on 6, jengi rupeaa käynnistellä autoja purkausastoon ja lähdetään kotiin päin. Joo, eli nyt on messu kokonaisuudessaan ohi. Mä saavuin justiinsa kotiin, otin just tavaroita pois ja siellä on meikäläisen ensimmäinen pokaali autoharrastuksen parissa. Ja tuli aivan puskista, mä en olisi uskonut oikeasti niin paljon kalustoa, mitä siellä oli, ja niin siistejä, niin hyvin laitettuja, niin tuli oikeasti tosi yllätyksen, mutta arvostan sitä, että jos joku arvostaa mitä mä oon tehnyt tuohon autoon, niin kiitos siitä. Ensimmäinen näyttely tosiaan taputeltu, ja Brivis on niin kuin ajo kunnossa nytten, ja käytännössä mä voisin keskittyä nyt tähän Chaseriin, ja tosiaan jotain pientä hommaa sitten tuohon Brivikseen tehdä, mitä tuossa tuleekaan mieleen, mutta siinä ei ole nyt mitään semmoista isoa heti edessä. Chaserin suhteen toi tekniikkapuoli on joku kesken ja siihen on nyt tullut mulle varaosia. Ja katsotaan nyt tässä videoparissa vähän läpi, että mitä kaikkea osaa mulla on tähän autoon tullut. Aloitetaan ihan ensimmäiseksi, että TT Speediltä tuli paketti. Käydään vähän läpi, että mitä tää paketti pitää sisällä. Totta kai täällä on muutamat tarrat aina mukana, eli tässä on johtosarja, ja tää johtosarja duunataan, tai siis Kujalla Sami tulee duunaamaan tähän kyseiseen autoon. Johtosarja on tosiaan speksattu sillä kaavalla, mitä Sami on sitten Tero kanssa keskustellut, ja mä en siihen koske, se jää sitten hänen hoidettavaksi. Tässä meillä on Max Ekun ohjelaite, eli moottoriohjelaite on tässä. Max Ekun reissi, eli siinä on sitten moottoriaivot. Sitten CanJacket MCE18. Sitten on meillä hukkaportin ohjaus solenoidi tässä. Katsotaan sitten tarkemmin, kun noi on autossa kiinni. Johtosarjamerkinnät on tässä pussissa. Sitten laajakaista lambda on tässä meillä. Nää kaikki tuli TT Speediltä. Sitten tosiaan seuraavaksi on Finjektorilta hommattu öljykeruusäiliö, nuken säiliö ja tää on 0,5 litra pönttö. Mulla oli viime vuoden puolella hommattu semmonen 0,75 kannu, mut mä en saanut sitä mitenkään sopimaan. Niin mä ajattelin, että panostetaan nyt kerralla sitten kunnolla, niin hommattiin tämmönen. Tää on kompakti kokonen ja tän tuu varmasti saamaan paremmin sinne niinku jemmattuu. Tänne tulee sitten AN-lähdöt 90 kulma-asteessa ja katsotaan mihin se sitten soveltuu loppujen lopuksi sitten tuolla konehuoneen puolella. Mutta semmonen sieltä valikoitui. Sit Finjektorilta kävin hommaamassa myös tohon etanolianturiin sitten nää liittimet. Eli tämmöset kyseiset, zoomaako? Kyllä vaan. Niin nää tulee siihen etanolianturiin, minkä mä silloin aikaisemmin kävin hommaamassa. Sit letkukiristimiä 10 kappaletta. Tähän öljykeruusäiliöön se tyhjennysletku ja hana, niin mä otin sen samalla. Se saa kätevästi sitten jemmattua sinne. Hanasta sitten saa suoraan tyhjennettyä sen säiliön. Sitten tosiaan etanolille soveltuvaa polttoaineletkuu. Tätä on nyt parisen metriä ja tässä on nyt tämmönen banjoliitin kiinni. Niin tää tulee sitten siihen bensapainesäätimeen. Eli käytännössä suutikisko päätyy, tulee sitten bensapainesäädin ja siitä lähtee tää banjoliitin sitten eteenpäin. Ja sitten tosiaan tämmönen adapteri, mikä tulee sitten sen bensapaineen säätimen ja suutikiskon väliin. Eli se tulee suoraan siihen kiinni, niin tässä on adapteri siihen, niin sekin on hommattu. Siinä oli ostokset Finjektorilta. Sitten mä tilasin Amajamalta orkkisosia. Uusi alavesiletku, orkkis. Siellä on tällä hetkellä kahti leikattu, siellä on välissä adapteri ja sieltä lähtee sitten lämpötunnistin. Mä otin nyt tosiaan uuden. Mä ajattelin samalla kun on toi termostaattikotelo tuossa irti ja mä en ole missään vaiheessa termostaattia vaihtanut, niin uusi termostaatti tulee sitten samalla kiinni. Ei siinä vanhassa mitään vikaa ollut, mutta vaihdetaan nyt samalla. Imusarja tosiaan kun on 2 osassa, niin siellä 2 tiivistettä. Siinä on orkkistiivisteet. Ei tarvi sinnekään laittaa mitään vanhaa. Pakosarja puolelle tosiaan kans. Molemmat uudet metalliset tiivisteet tulee sinne. Öljysuorattimen jalan tiivisteet on täällä. Eli uudet tulee sinne kans, niin tietää, ettei ainakaan falskaa sieltä.
Eli hikoile öljyä. On hyvä fiilis sit, kun tietää, että on niinku oikeasti kaikki tiivisteitä vaihdettu ja ne on niinku kondiksi, se ei ole niinku parikymmentä vuotta vanhaa. Niin ne ei kumminkaan maksa mitään, niin mun mielestä tuossa rempayhteydessä niitä on hyvä sitten vaihtaa. Siinä oli hankinnat sitten Omajamalta. Sitten vielä viimeisempänä tilasin uuden jäähdyttimen, alumiinisen jäähdyttimen. Mulla toi vanha, mikä on tuossa kiinni, niin se on tuossa seissynnytte, niin mä oon havainnut, että se sieltä joistain kohti vähän tuntuu tiputtavan. Niin hommasin nyt samalla sitten uuden jäähdyttimen. Tähän nyt tulee toi Misimoto jäähdytin. Noin. Elikkäs. Tässä on uusi jäähdytin, mikä tulee tuohon chaseriin kiinni ja tämä tuu varmaan tuossa vaihtaa ekana seuraavaksi, koska se on tuossa aika lailla purettuna. Mulla on letkut irti ja siinä ei ole mitään silleen niin kuin eessä, niin saadaan tää vaihtoa. Siinä oli nyt muutama hassu osa chaseriin ja pyrin nyt saamaan aikaiseksi, että saisi tätä autoa niin kuin eteenpäin, koska kauhean himo olisi niin kuin ajella tässä kesällä. Katsotaan, miten ehtii. Nyt lauantaina, kun tää video tulee ulos, niin MLV tuolla Lohjalla, tuun pyörähtää Breviksellä siellä. Mulla tosiaan työpäivän pyrin, siitä tulee sitten suoraan sinne, mutta meikäläisen bongat siellä. Jos tämmönen lippis kiinnostaa, tai sitten tämmönen samanlainen vihreällä printillä, tai sitten sitä mustaa, mikä on violetilla printillä, niin mulla on niitä mukana. Tuihimes kysyy 25€ kappale. Mä kiitän, kun katsoit tämänkin videon, ja pysyhän ihmeen messissä, laita kanava tilaukseen, laita kommenttia, jos jää jotain mielen päälle, ja me nähdään taas viikon päästä. Ja se on tältä erää sitten, morjes! We'll be right back.